24 kesäkuun alustahan kauppoihin tuli käymisteitse valmistettuja vahvempia alkoholijuomia. Ja tällä videolla mä maistelen noin kaikki ruokakauppojen vahvat, eli 8-prossaiset oluet ja parit Wilhelmin makkarat. Ekana tässä on Saimaan vahva laageri, 7-prossanen. Sitten seuraavaksi Hartwarlahden erikoinen Strong Lager. Ja aina ihan perus Karjala. Sitten Laitilan Kukko Tuima, saa nähdä miten tää kana nokkii. Ja Olvin Tuplapukki. Ja vikana vielä Novopakke Tsekkiläinen laageri. Sitten vielä tsekataan nopeasti tämä makkarapuoli, eli Wilhelmin Pepper Jack ja Carolina Reaper Chili Extra Hotti. Tästä otetaan parit kumpaakin messiin ja pistetään grillit kuumenemaan. Ja mähän en ole aikaisemmin maistanut näistä tuotteista yhtäkään, niin mielenkiintoista nähdä, että löytyykö näistä joku semmoinen meitsille suosikki. No tässä kun vedän laittoon grilli lämpeen, niin otetaan ensimmäinen vahva olut tuosta maisteluun. Tai tää on oikeastaan näistä miedointa. Tää on 7-prossasta Lahden erikois Strongia. Ei huono. Kovin on kaljaisaa. Mielestäni tosi hyvänmakuinen olut. Ei ole semmoista jälkimakuja, jos semmoinen kitkerä. Ihan on ensipuras on erittäin hyvä. Miksei? Yttysiä perkoja. Mä oon vähän jopa yllättynyt tästä Lahden erikoisesta. Mä oon varmaan kerran tai kaksi juonut sitä tavallista Lahden erikoisolutta. Ja siitä mä en oikein digannu. Tää on ihan Lahden makusta tavaraa kyllä. Tää on parempi kuin se niin sanottu normi. Jos täällä heitettäisiin jotain arvosanaa, niin heti ekaksi olueksi, niin kyllä mä saan sitä 4,5/5. Ei ihan uskalla sanoa 5/5. Hetken aikaa jopa jo harkitsin, mutta 4,5/5. Hyvä Lahti, hyvä. Siinä oli Lahden erikoisolut. Strong. Sitten ruvetaan pistää. Makkaraa grilliin. Siinä on pepperjackia. Ja sitten vähän Carolina Reaperia. Luukku kiinni ja olutta maistamaan. Pitää pistää toi sekuntikello juoksemat, tietää suunnilleen kauanko noita makkaroita pitää tuolla. Seuraavaksi otetaan Saimaan vahva laageri. Tää on samassa sarjassa kuin toi Lahden Strongi, eli 7-prossaa. Tässä on tuo jälkimaku on vähän semmoinen. On vähän vahvempi. Ei ole niin hyvä kuin toi Lahden erikoisolut. Mä en oikein tiedä, miksi sitä sanotaan. Semmoinen epämiellyttävä. En tykkää.
jää tuohon kielen päälle vähän semmoinen. Ei ole semmoinen, ei ole niin miellyttävä kuin tuossa Lahden erikoisoluessa. No kyllä tätäkin siis juo. Ei tää siis semmoista ihan roskiskamaa, mutta tämmöisessä olutvertailussa niin ei voi rankata ihan kauhean hyville sijoille. 3/5 voisi olla tää Saimaa. Ei oikein nyt oikein ole semmonen herkku ja herkku. Jaha. Siinä on jo melkein 4,5 minuuttia makkarat käristynyt, pitää käydä pyöräyttää. Oikeasti tuntuu, että rupeaa käymään happi. No niin. Saimaan vahva laakeri on juotu. Siinä mä sanoisin semmoinen 3/5. Siinä joku tommonen jälkimaku, mistä mä en oikein tykkää. Niin. Ei pysty ottaa ihan kauhean hyviä pisteitä. 3/5. En ostaisi uudestaan. Tuo Lahden erikoisolut on semmoinen, että voisin ehkä ostaa uudestaan, jos jostain syystä haluaisin ostaa vahvempaa olutta. Yleensä en kyllä välitä noista vahvemmista oluista. Elikkä sillä lailla. No, makkarat on ollut nyt semmoinen 10,5 minuuttia ja varmaan rupeaa olemaan aika valmiita, niin ruvetaan maistaa alusta pepperjackia. Oi Jesus. Onko nämä vähän vaaleahkoja vielä? Taitaa olla, pistetään vähän lisää höböjä. Antaa hetken siinä olla. Palataan kohta asiaan. Niin. Siinä kun ne makkarat saa vielä vähän lisää väriä pintaan, niin siirrytään seuraavaan olueeseen, eli Karjala 8-prossaseen. Tää on tästä ensimmäinen 8-prossa kalja. Katsotaan minkälainen makuelämys tämä on. Vahtoa tulee ainakin tosi reilusti, että jotkut tykkää, jotkut ei. Mä en sitä niin välitä. Tässä on aika viivyttelevä tää jälkimaku. Toi vähän sama juttu kuin tuossa Saimaassa. Tulee semmonen jälkimakuna semmonen vähän ei niin hyvä jälkimaku. Tässä se tulee paljon myöhemmin. Saimaassa se oli välittömästi, mutta tässä menee paljon pidempi aika. Että se tulee sen kielen päälle semmoinen. En osaa kuvailla sitä, mutta semmoinen epämiellyttävä makku, sanotaan näin. Joo, sieltä se tulee. Alkuun siis on siis minun mielestä hyvinkin hyvä makuinen olut, mutta sitten jälkimaku vähän pilaa tämän alkukliimaksin. Nyt on vielä hyvä maku. Nyt tuli semmoinen. Hyvin. No niin, nyt on mennyt jo 1:40 minuuttia noiden makkaroiden kanssa tuolla rillissä, niin ruvetaan ottaa pepperjackia maisteluun.
No niin, nyt rupeaa näyttää hyvältä. Aikaisemmalla videolla, kun mä testasin näitä makkaroita, niin tuli kommenttia, että olisahan sitä voinut ilmaista sinappiakin maistaa, niin nyt maistetaan ilman sinappia. Eka purasut pepperitsäkistä. Aika hyvä. On muuten aika hyvä. Kuuma. Tämä on muuten hyvä makkara. Sitten kyllähän makkara kuuluu vielä sinapin kanssa myös testailla. Siis ihan voittajavalinta. Aivan älyttömän hyvä makkara. Sanoisin, että 5/5. Pepper Jack. Ai. Kiitos sille kommentoijalle, kuka ehdotit tätä Pepper Jackia makutesteeni. Ai että. Tiesit kyllä, mistä puhuit. Pakko myöntää. Onko ton Pepper Jackin ansiota vai minkä ansiota? Että tämä Karila rupeaa maistua kanssa pikkusen verran paremmalta oluelta. En muista, annoinko vielä sille mitään pisteitä. Mutta 3.5/5. Oho. Karjalasta eteenpäin. Siitä otetaan olvi tuplapukki 8% seuraavaksi. Nyt on tuota Carolina Reaperit rillistä. Oho. Heti tuntee, että vähän rupeaa tuota chili sieltä potkimaan. Joo, ihan selvästi. Selvästi on suht mausteinen makkara kyseessä. Vaikka muutaman kaleronkin juonut tuohon alle, niin silti makuasti toimii. Tässä on jo sen verran tätä makua, että taidan juoda tässä välissä vähän olutta. Ja vielä vähän lisää olutta. Jos nyt ihan suoraan puhutaan, niin mä en henkilökohtaisesti ymmärrä näitä tämmösiä tosi tunnisia makkaroita. Mikä tää, niin kun, tää pointti tässä on? Sä otat yhden purasun sitä makkarasta, jonka jälkeen sä et enää maista yhtään mitään.
se on ihan sama, että söisitkö pikkukiviä tai jotain puulastuja, mutta et maista, mitä sä oot syömässä. Eli joku tommonen, sanotaan maltilla maustettu makkara, niin silloin se toimii paremmin ja se on paljon järkevämpää syödä, koska sä maistat sen. Että jos sä lyöt siihen vaan ihan pyrkeästi kaikkia mausteita, siliä ja tämmöistä polttavaa maustetta, niin what's the point? Ei mene mun järkeä. Mutta jos oikein tulisesta makkarasta tykkäisi, niin tämähän nyt olisi semmonen. Olen syönyt tämmöisen pätkän vasta tuosta makkarasta ja voin sanoa, että kyllä maistuu. Kyllä maistuu chili. Chiliä on laitettu. No, se on kumminkin ostettu ja rillattu, niin kyllä se myös sitten syödään. Ilman sinappia. Ei. Ei ole hyvän makuinen. Sanoisin 0,5/5. Ja ilman oluttahan tätä ei pysty syömään. Tästä Olvi tuplapukista mä en osaa sanoa yhtään mitään, koska mä en maista yhtään mitään. Se voi olla ihan hyvä ollut, koska jälkimaku ainakaan ei sieltä enää puske yhtään mihinkään. Kiitos on Karolainen Reaperin. Uhuh. Pistetään sinappia siihen päälle vähän. Sinappia. Kyllä mä sanoin, että tää makkara on mulle jo ihan liikaa. On jo kyllä siis ihan niinku extra spicy. Jos ei olisi tuota olutta tossa, ei tulisi yhtään mitään, Onneksi tää on vielä siinä. Ei se silti hirveesti auta. Mulla on vielä tämmönen pätkä tätä ensimmäistä makkaraa syömättä. Mut kyllä mä tän kaksi makkaraa syön. Oli mikä oli. En ymmärrä, kelle tommonen Karolainen Reaperin makkara oikein niinku sopii. Ei oo mun juttu. 0/5. Ai vieläkin polttaa ihan törkeesti. Pitää hetki ottaa vähän happea.
ei tämmöisissä makkarassa ole mitään järkeä. No joo. Mennään seuraavaan olueeseen. Seuraava olut on Kukko Tuima 8%. Mä en kyllä nyt oikeesti tiedä, että maistaaks mä enää yhtään mitään, mutta maistetaan nyt silti. Johtuuko se nyt sitten makkarasta vai jostain muusta, niin let's maistetaan. Kukko Tuimahan maistu ensipurasulta jopa ihan miellyttävältä. Sanoin sitä hyvin, hyvin hyvän makuinen olut. Näin mä sanoisin. Mut hei, onneksi ei ole hyttysiä. Mikähän nekin karkottaa. Tiiä. Tää Kukko Tuimahan maistuu jopa ihan hyvältä. Mä voisin heittää tälle jopa 4/5. Aika semmonen tasapaksu olut. Ei oo semmosia miinuspuolia, mutta ei oo kyllä ihan hirveästi pluspuoliakaan. Joten aika tasapaksu 4/5. Ei huono, mutta ei kyllä kauhean hyväkään. No, 4/5. Sanot, mikä sanot? Siis voi helkkari, kyllä tässä vaiheessa rupeaa olla jo. Sanotaanko näin, että jonkin verran huiterissa. Elikkä kaikki arviot eivät välttämättä pidä ihan kutia. Näin. Kyllä. Mutta hei. Sentään yksi hyvä juttu tässä vaiheessa iltaa on se, että ei ole hyttysiä. En tiedä minkä takia. Yleensä tässä on hyttysiä aika paljonkin. No nyt ei ole. Ei ole tyyli yhtään. Ajatelkaapa sitä. Mutta tämä kalja, tämä on aika tasapaksu, semmoinen, sanotaan joku 4/5, ei ole mikään semmoinen superhyvä, mutta ei ole mikään superhuonokaan, niin mikäs tämä, kukko, joo, kukko, 4/5. Juon, jos syön. Mitäs täällä on? Täällä on vielä yksi olut. No sitähän minä olin juuri sanomassa. No pohjimmaisenahan meillä täällä on Novopakke. Tämä itse asiassa vedän suoraan pullosta, koska mun mielestä lasipullosta on kuitenkin nautinto juoda olutta. Tylkistä, ei niinkään. Jaha, Novopakkelle. Vajaa puolisen pulloa juotu. Sanoisin arvosanaksi semmonen 2/5. Jotenkin se ei vaan iske. Mä ajattelin, että tämä on semmoinen premium olut, että tämä olisi niin kuin siis, tiedättekö sitä, nokkapäähän, mutta ei. Ei, siinä on joku semmoinen jännä jälkimaku, että ei istu mun nokkaan eikä päähän. Ei hyvä. 3/5.
ei se nyt ihan umpisurkea ole, mutta ei ole kyllä mikään semmoinen niin kuin jätteprahkaan. 3/5. Täällä mennään. Meikäläinen toivottaa oikein hyvää juhannusta ihan jokaiselle, just sinulle siellä. Tälle näin. Hyvää juhannusta. Hei Pati, hei! Hei Pati, hei!